Herra, kun meidän sydämme saa kääntyä sinun puoleesi ja sinä käännyt ennen kaikkea meidän puoleemme, armahtavana laulukiemme Jumalana, vapahtamme Jeesuksen kautta ja nimessä, niin ei yhdenkään tarvitse pettyä, mutta saa kokea syvimpien toiveittensa toteutumisen sinun kasvesi kirkkaudessasi, sinun ihanuudessasi. Rakkain Jeesus, siunaa tämä kokous kalliissa nimessäsi. Aamen. Hyvää torstai-iltaa teille kaikille ja hyvin paljon terveisiä Suomesta. Olemme kiitolliset siitä, että olemme saaneet tulla tänne teidän keskuuteenne ja että meidät lauluttiin tervetulleiksi ihanina vieraina. Me olemme seuranneet nyt puolisentoista viikkoa sellaista listaa, joka meille lähetettiin noin joulukuun puolessa välissä. Tuli kirje ja kun katselin sitä, niin siinä oli sitten paikkoja. Jotkut paikat olivat kartalta tuttuja, mutta toiset olivat varsin vieraita. Tämä paikka, missä me nyt olemme tänä iltana, oli minulle hiukan tuttu ja tunsin pientä kiinnostusta juuri tätä paikkakuntaa kohtaan. Nimittäin siellä Suomessa minä yritin estää erästä henkilöä tulemasta tänne. Aulis Lappalainen on minulle vuosien varrelta erittäin läheinen ystävä. Ja hän tuli sitten sinne Lahteen eräänä kertana, jossa oli seurakunnan työntekijänä. Ja me aloimme siellä rakentaa. Oikeastaan me yhden talven työskentelimme metsätöissä ja kaadoimme tukkipuita ja sahasimme ne kevättalvella ja kevään tullen. Ja sitten kun tuli kesä, niin alettiin rakentaa sen Lahteen rukoushuonetta. Ja Aulis jäi sinne vielä vuodeksi talonmieheksikin, mutta sitten hän sanoi, että hän lähtee nyt Kanadaan. Ja se paikka, jonne hän menee, se on Salstemaria. Siitä minä tämän nimen sain mieleen. Minä yritin sanoa hänelle, että älä hulluttele, sinne lähde. Täällä on parempi olla, mutta niin. Hän on sitten tullut tänne ja täältä jatkanut matkaansa lämpimimmille seuduille edelleen. Meitä on ihan 6 miehen ryhmä sieltä Suomesta. Ja todennäköisesti jotkut teistä olette jo niin kauan olleet tässä maassa, että te ette ihan tarkkaan tiedä kaikkea, mitä siellä Suomessa on tapahtunut. Siellä on tapahtunut monenlaisia asioita. Siellä on noussut erilaisia ihmisiä esittämään eri yhteyksissä. Toiset ovat tulleet viihde-elämän pariin ja toiset ovat tulleet hengellisen elämän pariin. Siinä 60-luvun loppupuolella, niin minä olin muistavinani, Viktor voi sen kertoa paremmin, tuli suomalaisen yleisen tietoon laulaja nimeltä Viktor Klimenko, ja hän pääsi aika pian suomalaisen yleisön, voisiko sanoa ihan suosikiksi, sillä erilaisissa äänestyksissä hänet arvostettiin, ja kerran lähetettiin Suomen edustajaksi Euroviisukilpailuihinkin. Se on semmoinen tapahtuma, tämä Euroviisuvalinta, että valitut esittäjät esittävät heille opettelemansa kappaleen ja sitten yleisö äänestää ja tällä tavalla valitsee edustajat jonnekin eri puolille Eurooppaa, missä tällaisia kilpailuja sitten pidetään. Viktor lauloi ja lauloi, kunnes sitten jonakin päivänä saimme kuulla sellaistakin viestiä, että myöskin Viktor olisi tullut uskoon. Jumala on Suomessa pelastanut viime vuosien aikana erilaisista kansankerroksista ja erilaisista elämän tehtävistä ihmisiä. Ja niin, Viktor tuli uskoon ja hän alkoi sitten jossakin vaiheessa myöskin laulaa hengellisiä lauluja. Ja te olette toivoneet ja kutsuneet hänet laulamaan myöskin tänne. Ja tänä iltana te saatte kuulla hänen laulavan. Tässä laulamisessa tarvitaan vähän tällaista taustaa ja avustavia voimia. Ja niinpä sitten hänen veljensä Vladimir on tässä. Ja tämä Vladimir-veli on autellut vanhempaa veljeään jo monien vuosien aikana soittelemalla balalaikkaa ja tukemalla musiikin muodossa veljensä esiintymistä. Tätä ryhmää on kuitenkin vähän vielä täydennetty. Ja Viktor sai jo vähän aikaisemmassa vaiheessa, ennen kuin tänne lähdettiin,
työtoverikseen ja säestäjäksi itselleen Matti Pesosen, joka istuu tuolla pianon ääressä. Hän on varsinaiselta ammatiltaan urkuri, ollut myöskin Helsingin vanhan kirkon urkurina, mutta tällä hetkellä hän on Sibelius Akatemian opettajana Kuopiossa, on virkavapaalla sieltä opettajan toimestansa ja on säästellyt Victoria jonkun aikaa ja säästelee tänäkin iltana. Ja sitten tässä on pari näitä nuorempia Jousen käyttäjiä. Rauno Välipakka, hän asuu ja on asunut monta vuotta Göteborgissa, on siirtolaisia hänkin, mutta on auttanut Victoria ja hänen ja näitä, jotka ovat tehneet matkoja siellä Ruotsissa. Rauno on ollut hyvin paljon auttamassa Victoria Ruotsin kiertueilla, ja nyt hän on myöskin mukana täällä. Ja kaikkein nuorimpana tässä on Tuomas Sallinen Kuopion kaupunginorkesterista. Tämä on tällainen ammattilaisten taustaryhmä, joka tässä näitä musiikkianteja tänä iltana teille, hyvät ystävät, täällä tulee jakelemaan. Tiedämme, että musiikilla on tällainen huomattava merkitys, kun se varsinkin taitajien taholta saatellaan ihmisten kuultavaksi ja aistettavaksi. Mutta rohkenemme kuitenkin sanoa, että meidän sydämemme suurin toivomus on, että musiikissa, jota tullaan esittämään, kuuluisi hyvän paimenen ääni ja meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kutsu. Ja toisaalta olisi suloista, jos siinä kuuluisi ja esiintyisi myöskin Jumalan kunnia, sillä hänelle me olemme halukkaat antamaan kaiken ylistyksen, kiitoksen ja kunnia. Ja samalla me tahdomme kertoa teille, että Jeesus voi pelastaa. Ja Jeesus on meidätkin pelastanut. Ja Jeesus voi pelastaa täällä Kanadassakin olevat ihmiset. Siitä me olemme erittäin iloisia. Ja vaikka näyttää siltä, että jotkut ovat vähän niin kuin lujemmin siihen maailman kallioon kiinni juuttuneet täällä Kanadassa, niin me olemme rukoilleet, että Herran armo niin vaikuttaisi, että siitäkin voitaisiin irroittaa, niin me olemme toivorikkaalla mielellä, että Jeesus tänä iltana jonkun teistä pelastaa. On hyvä näin alkuun heti kertoa, että tällaisissa ajatuksissa me olemme tänne matkalle lähteneet. Ja tässä nyt aluksi sitten Victorin vuoro on laulaa. Minä en ollut häntä koskaan aikaisemmin tavannut, mutta olin kuullut tästä hiihtävästä evankelistasta, joka oli hiihdellyt tuolla kymmeniä kilometriä levittänyt evankeliumia. Minä olen ollut uskossa 38 vuotta, mutta pelastunut vasta vajaa 3 vuotta, joten minä en näistä hengellisistä asioista oikein paljon ollut aikaisemmin tiennyt. Joten kaikki tämmöiset patriottiset evankeliumin levittäjät ovat mulle ihan sellaisia suuria kysymysmerkkejä, kun multa kysellään, että tunnenko minä sen, mä sanon, että ei aavistustakaan. Minä en tunne kuin Jeesuksen tätä nykyään, mutta kyllä mä pikkuhiljaa opin näitä muitakin Jumalan sanan levittäjiä tuntemaan. Me olemme nyt tällä puolella Atlantia olleet toista viikkoa, me ollaan ihan poikki. Vaikka ollaan saatu istua mukavasti bussissa ja lentokoneessa, mulle tulikin mieleen tästä Jormaa sentään hiihtämällä vienyt, ja vieläkin on hyvässä kunnossa. Vaikka tekniikka on parantunut, niin elämänmeno on kuitenkin sen verran nopea tahtista, että väsyy istuessakin. Minä olen tässä matkan varrella miettinyt oikeastaan, mitähän me täälläkin oikeastaan tehdään. Ei meillä ollenkaan ole ollut mitään sitä erikoisen kovaa hinkua tulla tänne saakka. Evankeliumin sanaa levitetään oikein kovalla vauhdilla Suomessakin, vaikka se pitäisi olla ihan kristitty maa. Siellä tapahtuu todellakin ihmeitä. Suomessa on valtava herätys menossa. Se on todella ihmeellistä, kun me ajatellaan, että 90% ja tilastollisesti yli 90% ihmisistä on uskovaisia siellä. Ja on ihmeellistä, että tänä päivänä niitä tulee uskoa vasta roppakaupalla. Että tämä on sellainen asia, jota kannattaa miettiä monen kertaan. Siksi minä tässä kysyinkin, joka on uudesti syntynyt pyhästä hengestä. Koska uskovaisiahan melkein kaikki ihmiset on, mutta uudesti syntyneitä ei sitten oikein tahon löytyäkään, joten sen vuoksi me olemme täällä lähinnä todistamassa siitä, että uudesti syntyminen on kokemus. Minä olen sen kokenut noin 2,5 vuotta, kohta 3 vuotta sitten. Siitä me haluamme todistaa. Ja jottei kenellekään jäisi sellainen omituinen
käsitys, että me olisimme tulleet tänne esittelemään itseämme tai meidän taitojamme. Ei sitä tänne tähän saakka tarvitse tulla esittämään. Ei meillä ole mikään hinku tulla tänne saakka esittämään itseämme. Niin kuin Vilho esitti, niin esitteli meidät, niin minä olen ammatiltani ollut viihdetaiteilija ja olen saanut matkustella ihan kylläkseni saakka. Ja olen saanut esiintyäkin niin paljon kuin olen jaksanut ja halunnut, joten ne halut on mennyt pois. Minun suurin huoleni onkin tänä päivänä herättää ihmiset, herättää kaikki ihmiset, jotka eivät ole kokeneet vielä pelastusta, mitä se on. Tämä on totinen tosi juttu. Tämä on oikein karmaiseva juttu sinulle, olet ollut pelastunut. Se on totta, että Jeesus elää ja hän on meidän keskuudessamme ja se on otettava ihan tosissaan tämä asia nyt, mutta kun sitä ei voi pakottaa kenellekään, niin me toimimme vain todistajina. Me voi pakottaa sinua uskomaan, mutta se mitä me tässä nyt tuomme esille lauluin, todistuksin, on aivan totta. Emme me tänne saakka viitsisi tulla valehtelemaan ilmaiseksi. Jeesuksen voitosta käydä. Jeesuksen voitosta. Jauhani,
olen löytänyt Jeesuksen. Ja nyt laulan kiitosta Jeesukselle, soitan kunnia taivaan, lahjoitti tullaan ja lapselleen armonsa syntien vaivans. Palveli pimeän ruhtinosta, pintaani kiiloitteli, sieluni kaikesta saastasta iloa irroitteli. Kunnia kunta kun ahnehti, kauppaa sieluilla tein, päivä lehtimä herveti, valheeseen joukkoja vein. Mutta nyt laulan kiitosta Jeesukselle, soitan kunnia taivaan, lahjoitti tuhlaaja lapselleen armonsa syntien vaivaan. Valheesta kulissit valmistin, kuin vaatteet keisareelle, sieluni joskus kun purkistin, olin vain alaston krooni. Kunnia vain et turha on, sitä sain kyyniksi juoda, sullekin ystävä on veron. Ilon vain Kristus voi tuoda. Nyt laulan kiitosta Jeesukselle, soitan kunnia taivaan, lahjoitti tullaan ja lapselleen. Vajaa 3 vuotta. Moni ihminen arvioi uskonvaellusta vaikeaksi, raskaaksi ja kivikkoiseksi. Minä nyt osaa sanoa, onko se sitä. Mutta jos minä vertaan sitä minun entistä hienoa elämää, näin, ja kuinka moni teistä on tuntenut minut aikaisemmin taiteilijana? Nostakaa käsi nyt reilusti ylös. Hyvä, ettei sen enempi. Toisaalta te olette niin kaukana täällä, enkä mä tällä mantereella ole sillä tavalla uraa päässyt tekemäänkään, enkä Kanadan puolelle koskaan sen kummemmin suunnitellutkaan. Mutta muutama teistä kuitenkin on. Tarkoitus ei ole sunkaan kehua, mutta otin tämän asian vaan esille, että minä, no, se nyt on niin suhteellista. Kyllä mä aika tunnettu olin Euroopassa ja Suomessa, mutta ei teidän pidä luulla, että minä luulen, että te luulette, että mä luulen, että mä jotakin. Mä otin sen takia esille, että kyllä mä tiedän, mikä mä oon. Ja täytyy aina muistaa, että ei laatu ja julkisuus aina käy käsikädessä. Niin kauan kuin mulla kansalla on ollut huono maku, on mulla ollut aina töitä. Mutta kyllä mä aika tunnettu olin, sehän oli tarkoituskin tietysti, se oli mun ammattini. Mitä tunnetumpi mä olin, sitä enemmän oli töitä. Ja kyllä mulla töitä oli. Niin sitä elämäni osaa ennen uskoon tuloani,
Se oli kovaa. Se oli todella kovaa työtä. Eikä mä epäile, etteikö täällä siirtosuomalaisilla olisi myöskin elämä ollut kovaa. Elämä on kovaa sinänsäkin jo. Ja nyt jos mä otan esille tämän asian, minkä mä tässä petäsin, että uskonvaellus. Kun jotkut, jotka sitä laskevat, että se on varmasti raskasta, mä en jaksa olla uskovaisena. Ja kyllä mä sanon, että tämä on ollut paljon helpompaa kuin se entinen elämä. Ja mä oon ollut paljon tyytyväisempi siihen elämään, kuin siihen entiseen elämään. Ja sitä paitsi uskonvaellus, eihän se ole kuin päivän kerrallaan. Jos me usein asetamme sen liian pitkälle sen ajatuksen, katsomme eteenpäin ja arvelemme, että mitenhän mä jaksan tonnekin saakka uskovaisena vaeltaa. Se on vähän väärää optimismia. En minä ymmärrä, kuka teille on luvannut tai kuka mulle on luvannut enempää kuin tämän päivän. Ja kun päivän jaksaa olla uskovaisena, se pyyhkii hyvin. Nytkin kello on jo 7:30. Ei tässä tarvitse enää uskovaisena olla, kun muutama tunti, niin pääsee nukkumaan. Yö menee rauhassa ja siinä on paljon syntiä ehdin tekemään. Ja aamulla, kun päättää, kun iltaan saakka, on uskovaisena taas mennyt mukavasti. Näin on 3 vuotta mennyt ihan kevyesti. Tämmönen laulu kuin Päivä vain. Silloin minä uskon tulon jälkeen, niin mulla oli ongelmia ohjelmiston kanssa, ei mulla. Vaikka mä olin ollut uskovainen, mä en niin kuin mainitsin, mä oon 38 vuotta ollut uskovainen. Oikein suutun, kun joku tuli sanomaankin mulle jotakin uskostani. Ja silti mulla ei ollut ainoatakaan hengellistä laulua ohjelmistossa. Se on merkillinen uskovainen. Uskon tulon jälkeen mä tietysti yritin äkkiä saada kokoon joitakin lauluja, kun pyysivät mua laulamaan kauheasti. Ja tää oli niitä ensimmäisiä lauluja, kun mä otin, mä ajattelin, että se on niin helppo, että kunhan se nyt tuossa roikkuu hetken aikaa mun ohjelmistossa, niin mä katson sieltä sitten vähän väkevämpiä hengellisiä lauluja, että tästä on tullut minun rakkain laulu. Koska se sisältää sen kaiken, mitä meidän uskon vaelluksesta tarvitaan. Päivä vai, se huomohda viin, hetkinen vai yksi kerrallaan. Isä taivaan, kaikki hallitseekin, onnen onkoisin lapsenaan. Isän käsi kaikki hyvin johtaa, kukin päivä saavi osansa. Vuoroin muu, suun ilon kohtaan, vuoroin tunnen mustaa onneaan. Hänpä itse mulle tahtoo antaa, joka hetki uutta arvoaan. Päivän huolet kaikki tahtoo kantaa, voimallinen neuvonantaja. Näin hän tuo vaani suoja edelleen, maassa omaisuuttaan kallistaan. Niin kuin äidys lausuu lapsellensa, on sun voimasikin olemaan. Saa siis turvallista hiljaa aivan, lunauksiin on kai uskoa. Etten pyrkäis alla tuskan taivaan, lopussani on sanassa. Näin nyt saan kaiken kädestäsi, tulkoon sitten mitä tulekaan. Lyhyt hetki painon elämäni, sitten alkaa.
mä tulen kertomaan vähän tarkemmin ja enemmänkin uskoon tulostani todistuksen muodossa. Mutta nyt tähän heti alkuun ihan muutamia sellaisia asioita, joita helposti pannaan sattumien kategoriaan, tai että se nyt oli vaan sattumaa, tai että miten se nyt noin kävi. Minä olin tehnyt päätöksen lähteä seuraamaan Jeesusta, niin kuin Raamattu neuvoo uskossa. Ja tietysti mulla oli sellaisia inhimillisiä huolia ammattini suhteen, koska minä käsitin se jo siinä vaiheessa, minä uskon teille lähdin, että tässä tätä ammattia minä en voi jatkaa. Yöklubin laulajana, ilonpitäjänä, tanssipaikoilla ja muualla, että se ei käy. Koska Raamatussa on niin selvästi sanottu, että kahta Herraa ei voi palvella. Joko toista rakastaa ja toista vihaa. Ei voi olla maailmassa ja Jeesuksen opetuslapsi. No tietysti tämä aiheutti sellaisia murheita ja vaivoja, että mitähän minä nyt tästä eteenpäin, mutta kyllä se kohta Raamatussa lohdutti ja minä takerruin siihen kiinni, etsikää ensin Jumalan valtakunta, niin te saatte kaiken muun. Se on lupaus. Ja minä päätinkin heti ensi alkuun ottaa sellaisen sabattivuoden ja katsoa, että miten Herra toimii minun elämässäni. Ajattelin käyttää sitä lupausta Raamatussa, kun Herra sanoi, että kokeilkaa minua. No kyllä tietysti mä olin sillä tavalla varautunut, hyvin varauksellisesti kyynisenä ihmisenä, tietysti tämä minun ammattini ja maailmalla kiertäminen oli tehnyt minusta kyynisen ihmisen ja minä luottanut ihmisiin kaikkein vähiten. Varsinkin tämä show business on se melkein tämä gangsteri business, että siellä ennen pitkään kyllä pettyy hyvin nopeasti, kun valheita valheiden päällä ja onhan se koko ammattikin valhetta. Siinähän valehdellaan ihmisille suoraan päin naamaa, että katsokaa kuinka hauskaa tämä on. Pidetään hauskaa ja sitten mennään jonnekin ja itketään hihaan, että tätäkö tämä elämä sitten on. Minä kokeilin Herraa viemällä hänen eteensä rukouspyyntöjä. Esitin hänelle, että haluaisin nähdä sinun tahtosi minun elämässäni, että mitä minä tästä eteenpäin tekisin. Koska minä olen odottanut, että sitä samaa työtä voisin sitten Jumalan valtakunnan puitteissa tehdä laulamista. Kyllä mä tietysti vähän toivon, että jos voisi lauleskella noin, mutta minä olen valmistautunut. Kyllä mä olin valmistanut jättämään koko laulutouhut. Mutta kuitenkin jätin Jumalalle tällaisen pyynnön, että jos sinä katsot sen näin, niin voisit sinä minulla sitten jonkun hyvän säästäjänkin sitten hommata. Kun minä en tuntenut ketään uskovaisia muusikoita sen kummemmin. Ja kaikki ne muusikot, jotka olivat minua aikaisemmin säästäneet, niin he sen kun hämmästelivät minun ratkaisuani. Minä olen odottanut, että he lähtisivät tähän samaa tietä vaeltamaan. Minä muistan hyvin alkukuukausina jo silloin jätin Herralle sellaisen pyynnön, että pelasta minulle joku hyvä urkuristi. Minä en tiedä, minkä minä urkuristia pyysin, koska ei minulla ole koskaan aikaisemminkaan urkuristit koskaan säästäneet. Mutta noin halusin erikoisen säästäjän kuitenkin. Ja varmuuden vuoksi sitten, ettei se menisi siihen sattumien luokkaan, niin minä sitten rukoilin Herralle, että pelasta sitten mulle paras urkuristi, että sitten ettei se ole sattuma. Se täytyy olla sitten paras urkuristi. Ja Matti Pesonen on nyt sitten ottanut virkavapaata ja säästänyt minua, että minä en klassisesta musiikista niin paljon tiedä. Enkä minä ollut koskaan urkumusiikkia seurannut sillä tavalla, että osaisin mainita, kuka suomalaisista urkuristeista olisi se paras, mutta kun minä nyt Jumalaan uskon ja parasta rukoilen, niin kyllä Matti taitaa olla Suomen paras urkuristi. Se on ihan totta. Mä ihan tällä tavalla ajattelen sitä. Mun on pakko ajatella näin, koska mä haluan sen ajatella, koska mä uskossa tätä rukoilin. En minä olisi ikinä uskonut, että Matti lähtee mua säästämään. Hän oli sentään Sibelius Akatemiassa musiikkilehtoraalin opettaja. Hän opetti urkuristeja soittamaan urkuja. Ja se, mitä minä nyt arvostelusta olin toisella silmällä lukenut, mitä nyt urkuviikoilla ja missä sitä klassista musiikkia esitetään, niin kyllä Matti oli aina saanut hyvät arvostelut sieltä. Ja mitä merkillisintä, minä pyydän, että Matti tulee todistamaan uskoon tulostaan ja todistamaan omasta elämästään, mitä hän on tapahtunut.
Kyllä hän todennäköisesti mainitsee sen, että hän tuli uskoon muutamia kuukausia myöhemmin kuin minä. Että Herra pani tämänkin asian, jos hän olisi ollut aikaisemmin uskossa. No kun hän oli kirkon piirissä ja sitä mäkin ymmärtänyt, että multa on monta kertaa kyselty, että miksi mä oon siellä helluntai-hihkuleiden kanssa. Tämänkin asian mä voisin tässä ottaa esille ja sanoa heti suoraan, että en itsekään tiedä. Koska he eivät ole minua pelastaneet, ei helluntalaiset ole mua pelastanut. Mutta kysytään, että onko se vaan helluntalaiset, kun voi pelastaa? Että ei varmasti, kun ei muakaan kukaan helluntalainen pelastanut. Minut on pelastanut Jeesus Kristus. Enkä minä ole helluntalainen, minä olen kristuslainen, mutta kuulun helluntai seurakuntaan. Se on ihan eri asia, että älä nyt ihmisille, jotka tätä asiaa pohdisivat, sitä murheita ota päällimmäiseksi. Ota ensin pelastus vastaan Kristukselta ja sitten katso, mihin seurakuntaan menet. Katso itsellesi paras seurakunta, missä viihdyt, mutta älä tällaisia ongelmia ota. Että. Ja sitä paitsi helluntai hihkulit, mä en ymmärrä sitä ollenkaan. Mikä hihkuli mä oon? Maailmassa mä vasta hihkuli olin. Helluntalaisuudessa mä oon sentään vähän rauhoittunutkin. Ja se, että Matti on niin kuin kirkon piirissä toiminut, ja, niin kyllähän sekin on ihan hyvä asia. Ja sielläkään Jumalan sana on mitenkään vääristelty kirkon piirissä. Hän on siellä Jumalaa saanut palvella, niin miten hän on sieltäkin sitten tullut tähän samalle työkentälle? En tiedä, Matti saa itse päättää, haluaako hän sitten soittaa pienolla jotakin, mutta huomenna meillä on kuulemma urut käytössä, niin varmasti saadaan kuulla sitten, kun Matti jyräyttää siellä uruja. Nämä kaikki asiat, mitkä mä olen tuonneet esille, niin mä vielä kerran, kun mulla on aina sellainen epäilys, mä oon vähän sellainen Victor de Jantoja. Niin mä haluan vielä, mulla on aina epäilys, että mun sana ei mene perille, niin sen takia mä jankutan vaan, vaikka ei se jankuttamisellakaan perille mene. Niin korostan sen, että emme me todellakaan ole esittämässä itseämme täällä. Me annamme kaiken kunnian Kristukselle, Jumalalle. Mutta toisaalta semmoinen sisäänpäin käpristyvä tunne, että mikä minä nyt tässä olen. Niin kuin mä sanoin, en mä ole mikään. Mutta mä haluan parhaalla tavalla kirkastaa Kristusta ja me soitamme ja laulamme niin hyvin kuin osaamme. Te saatte ratkaista, onko se hyvä tai huono, mutta kyllä muistutan teitä heti kärkeen, että te on maksanut tänne penniäkään, että te kyllä arvostellakaan saa mitään. Teidän on pakko nauttia se, mitä saatte. Jos ette tykkää, niin ovet on auki. Saa lähteä niin kuin on tullutkin tänne, mutta mä pyydän teitä. Viihtykää täällä ja olkaa niin kuin vapaasti. Se on suurin ilo, mitä me koemme tässä vuoro käymisessä. Me kiitämme Jeesusta Kristusta, kirkastamme hänen nimensä, eikä hän jaa kunniaansa. Tämän uskovat veljet ja sisaret tietävät, Jumala ei kunniaansa jaa. Niin eihän me voida olla täällä murusia poimimassa. Joko me se annamme Jeesukselle, tai tämä kokous ihan töttörötöö. Ja sitä tämä ei ole, tämä on Kristuksen kirkastamista. Mutta Matti antaa todistuksensa ja soittaa, jos soittaa. Jumalan rauhaa teille, ystävät. Mä soitan mieluummin huomenna, koska tuo piano, mikä täällä on, niin on ilmeisesti näistä lämmönvaihtelusta johtuen, mitkä tässä huoneistossa on ilmeisesti melkoiset, niin on hieman epävireessä, joten mieluummin sitten katson huomenna, minkälainen soittopeli siellä on käytettävissä, ja sen mukaan sitten koitan jotain esittää. Niin, tosiaankin haluamme täällä kirkastaa Jeesusta Kristusta, joka on meidät kaikki pelastanut, jotka täällä teidän edessänne tänä iltana olemme, ja tahdomme todistaa hänestä ja kertoa hänestä siitä pelastuksesta, siitä rakkaudesta, jota Jumala hänessä on meitä kohtaan osoittanut. Ja tuossa sen kummemmin kommentoimatta nyt tässä sitten noita Vikin kertomuksia siitä ja niitä kehumisia, mitä hän nyt sitten esitti minun kohdaltani, niin ne nyt jääkööt sitten tietysti Vikin omiksi ajatuksiksi. Totuus on toisaalta se, että mä aikana silloin, kun mä rupesin opiskelemaan, niin mä päätin, että minusta tulee maailmankuulu urkuri, ja siihen mä tähtäsin vakavissani. Ja no sitten rupesi kutsuja tulemaan eri puolilta Suomea ja eri puolilta Eurooppaa, ja tietysti mä ajattelin, että nyt se alkaa tästä aueta. Ja kuinka ollakaan, niin sitten kävi sillä tavalla, että mun vaimoni, molemmat veljet perheineen tulivat uskoon, ja he liittyivät helluntaiseurakuntaan, kävivät kasteella ja liittyivät helluntaiseurakuntaan. Toinen perhe Parkanossa ja toinen Lapualle, ja minä olin silloin Helsingin vanhan kirkon ulkurinne, ja rupesin sitten heiltä kyselemään, että no mikäs tässä nyt on takana, että minkä takia teitte tämmöisen ratkaisun, ja he sitten kehottivat minua tutustumaan Raamattuun, rukoilen tutkimaan sitä ja Herran edessä sitten katsomaan, että mikä on oikea tie. Ja
pari-kolme vuotta näitä keskusteluja käytyä, niin sitten ja vaimoni kanssa myöskin puhuttua niin näistä asioista, niin totesimme, että nythän on asia niin, että jos me haluamme Raamatun mukaan kulkea, niin tässä löytyy se tie, jonka Jeesus on meille viitoittanut. Ja näin me sitten halusimme erään kerran molemmat vaimoni kanssa yhdessä, me kumpikin samassa tilaisuudessa jätimme elämämme Jeesukselle, ja sen jälkeen sitten rupesimme katsomaan, että mikä on se porukka, jonka yhteydessä me sitten parhaiten pystymme vaeltamaan tämän uskonvaelluksen, minkä täällä maan päällä joutuu vaeltamaan, ja tutkimme tätäkin Raamatusta, ja tulimme siihen tulokseen, että olkoon nyt sitten vaikka helluntaiseurakunta. Että siellä on kaikkein elävin usko, mitä me olimme käyneet katselemassa, ja totesimme, että se on sellainen, joka antaa iloa, antaa riemua, antaa yhteistä, nimenomaan sellaista yhteyden tunnetta, jota Jeesus omilleen kehoitti. Ja tämä oli ainakin meille sellainen kokemus, kun kävimme muutaman kerran helluntaiseurakunnan kokouksessa, että se oli sellainen hoitava yhteisö, sellainen rakastava yhteisö, jossa Jeesus hoiti omiaan. Oman ruuminsa jäseninä, niin kuin Jeesus sanoo, hänen seurakuntansa on hänen ruuminsa jäsen. Tai hänen seurakuntansa on hänen ruuminsa ja me olemme tämän ruumiin jäseniä. Ja koemme sellaista hoitavaa yhteyttä siellä, että totesimme, että tämä on se seurakunta, johon me haluamme kuulua. Ja tässä tosiaankin Viki tuli uskoon keväällä, se oli pääsiäisenä, ja me vaimoni kanssa seuraavan kesän heinäkuun lopulla. Et siitä ei montaa kuukautta mennyt, kun herra sitten katsoi, että tossa on varmaan semmoinen tyyppi, joka voisi lähteä Vikiä säästämään, niin sitten se tempasi sitten meikäläisen sieltä ja irroitti vähitellen. Se tapahtui sillä tavalla, että mä kerran Siilijärvellä ja Kuopiossa säästin Vikiä, se oli ensimmäinen kerta, kun me tapasimme siellä. Ja no siinä vaiheessa ei ole mitään puhetta sitten tämmöisistä asioista. Viki kävi laulamassa, minä säästin hänen laulunsa ja hän lähti pois. Ja sen kummemmin asiaa ajattelematta se jäi siihen. Ja sitten kesällä toisen kerran tapasimme Seinäjoella, olimme taas Pohjanmaalla vaimoni kanssa kesälomareissulla, hänen kotinsa on Lapualla. Ja Viki tuli Seinäjoelle ja sitten sai tietää, että mä oon siellä päin ja soitti mulle sitten sinne ja sanoi, että voitko tulla säästämään. Ja sitten kun tapasimme, niin hän purki minulle murheita ja sanoi, että kun kalenteri on aivan täynnä, häntä revitään joka puolelle, eikä ole vakio säästäjä ollenkaan takana, että kyllä tämä on rankkaa, kun joka paikkaan pitää haalia eri säästäjät. Toiset osaa paremmin ja toiset huonommin, ja se on hirveän hankala, kun pitää aina sitten tulla hyvissä ajoin, ja aikaa ei tahdo riittää siihen harjoittelemiseenkaan ja muuta näin. Ja mä ajattelin mielessäni, että mulla on todellakin hyvä virka Kuopiossa, ja sitähän minä en jätä. Että, ja mä en puhunut enkä esittänyt itseäni ollenkaan, että minä lähtisin mukaan. Mutta sitten kävi sillä tavalla, että Jumala alkoi mulle puhua tästä hommasta. Mä pistin aika rajusti hanttiin. Niin suunnilleen vuoden päivät, mitä hän siinä oli. Ja Kirstille mä vaimolleni kerroin tästä Vikin kanssa käymästäni keskustelusta. Ja sitten me tehtiin sillä tavalla, että me laitoimme lapulle Jumalalle merkkejä, niin kuin Gideon aikoinaan asetti villoja Herran eteen. Siinä oli 4 tai 5 kohtaa, mitkä me laitoimme tähän lapulle, ja rukouksessa jätimme vaimoni kanssa tämän lapun sitten Jumalalle. Ja vajaa vuoden sisällä nämä merkit toteutui. Ja mä tulin siihen tulokseen, että nyt ei auta sitten muu kuin tässä oikein tosissaan ruveta harkitsemaan alanvaihtoa. Ja yksi näistä merkeistä oli sitten muun muassa semmoinen. Mä olin laittanut siihen lappuun, että Vikin täytyy itsensä minua pyytää, että minä en itseäni rupea suosittelemaan. Koska Raamattu sanoo, että se ei ole koetuksen kestävä, joka itse itsensä suosittelee, vaan se, jota Herra suosittelee. Ja sitten kävi niin viime kevään, tästä on vajaa vuosi aikaa. Viki soitti mulle kerran, se oli yksi maanantai aamu, muistan aika elävästi. Se oli joskus 10 maissa aamulla, Viki soitti ja ilmoitti, että kuule Matti, nyt on tilanne siinä pisteessä, että hänen täytyy ottaa ohjakset omiin käsiinsä ja ruveta haalimaan itselleen säästäjää. Lähetkö mukaan? No minä sitten totesin Vikille puhelimessa, että nythän on niin, että Jumala on tämän tilanteen vaikuttanut niin, että sun on pakko mua pyytää, koska tämä on yksi merkki, jonka mä oon Jumalalta pyytänyt. Ja sekin merkki tuli sitten ruksattua siitä lapusta yli, että näin se kävi. Ja nyt sitten tosiaan elokuun alusta Jumalan armosta olen saanut tässä olla Vikin työtoverina, ja olen niin kauan kuin Jumala suo. Ja Jumala katsoo hyväksi tämän työyhteyden jatkua.
Ja henkilökohtaisesti tietysti houkuttelisi hirveän kovasti tämä sivilysakatamien lehtoraatti, mikä siellä Kuopiossa on odottamassa, mutta Jumala tietää paremmin kyllä meidän tiemme ja tietää, mikä on meille kaikille parhaaksi. Ja myöskin sinulle, hyvä ystäväni, joka et ole vielä päässyt tuntemaan näitä Jumalan salaisuuksia, Jumalan rikkauksia elämässäsi, heittäydy tähän uskoon mukaan, ota Jeesus vastaan elämääsi ja anna hänen ruveta johdattamaan sinun elämääsi, niin saat kokea kyllä suurenmoisia asioita. Saat ilon ja rauhan, saat syntien anteeksi antamuksen. Etsi ensin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muu annetaan siinä ohessa. Aamen. Matti nyt lupasi soittaa huomenna, niin annan sitten Rauno soittamaan viululla. Rauno, no minusta Rauno saisi itse todistaa omasta elämästään. Joo. Koska mä oikeastaan hänestä oikeastaan tiedäkään muuta kuin, että hän on ollut aina uskossa. En mä aina ole ollut uskossa, mutta olen Jumalalle kiitollinen tänä päivänä siitä, että mä sain antaa elämäni Jeesukselle jo 9-vuotiaana pikkupoikana. Raamatussa kun sanotaan, että Jumala kutsuu kerran, kahdesti tai kolmesti. Ja minä kuulin tämän ensimmäisen kutsun silloin ja vastasin myönteisesti. Enkä ole katunut, en minuuttiakaan, sitä ratkaisua. Se on elämää, johon kannattaa pyrkiä sisään. Ajattelepa, sinä saat omistaa rauhan, rauhan mikä kestää. Jeesus lupasi meille, että hän jättää oman rauhansa meille. Ei sellaista rauhaa, mikä maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Sitten sinä saat iloisen elämän, onnellisen elämän. Vaikka on tämä polku tietysti semmoista vuoristorataa, että välillä mennään ylös ja alas. Mutta kun Jeesus on sinun ja minun kanssasi, niin meidän ei kannata surra eikä huolehtia. Hän on paras auttaja, ystävä, joka ei jätä eikä petä. Mä olen Jeesuksen seurassa kohta ollut 21 vuotta. Ja tämä on ollut elämäni onnellisinta aikaa. Kyllähän minulla olisi tietysti vapaus mennä maailmaan, mutta mä en halua. Jeesus hän tyydyttää niin täysin. Ja mä tiedän, että jos Jeesus on niin hyvä minulle, hän on yhtä hyvä sinulle. Ja minkä takia me tänne tulimme? Me tulimme sen tähden, että sinä voisit löytää tämän saman Jeesuksen, jonka Viki on löytänyt, jonka Matti on löytänyt, jonka me kaikki täällä olemme löytäneet. Mä uskon, että me kaikki haluamme täällä nyt soittaa Tuomas ja Vladimir ja Matti ja minä. Me soitamme tämän suomalaisen tunnetun hengellisen laulun. Miksi viivyt sä polun maailma? Tässä kertosäkeistössä sanotaan, että riennä nyt, luokse Jeesuksen hän odottaa. Ja tiedätkö, hän odottaa sinua tänä iltana. Tänä iltana. Me haluamme informoida sinua, mihinkä suuntaan sinä kuljet tänä iltana. Sinä tunnet sen sydämessäsi aivan varmasti, oletko Jeesuksen oma tai et. Jos et ole, vastaa myönteisesti hänen kutsunsa. Miksi sinä viipysit synnin tiellä?
ihmeellisiä asioita kokea ihmisen elämässä. Joskus on tullut sellaisiakin ajatuksia ihmisten mieleen, ja ovat niitä esittäneetkin toistenkin kuultavaksi, että tämä olisi niin kuin sellaista haaveilua, kaikki tämä uskon elämä. Kerran eräs mies erään kokoushuoneen eteisessä kouri ilmaa tällä tavalla osoittaakseen kaikille, että tämän arvoisia nämä asiat ovat. Tänä iltana on meille osoitettu, että ne ovat elämään liittyviä tosiasioita ja elämässä vaikuttavia tosiasioita, joita koetaan uskon seurauksena ja uskon yhteydessäkin. Minua on tässä lämmittänyt, kun kuuntelin tätä, niin lämmitti erikoisemmin tämä, että mitenkä Jumala on kiinnostunut meistä ihmisistä myönteisessä mielessä ja mitenkä hänen halunsa on auttaa meitä ihmisiä niin, että me selviydymme ja selviydymme sillä tavalla, että meidän sielussamme säilyy rauha, meille tulee mielentyyneys ja elämän tasapaino ja meille tulee, niin kuin täällä ajassa nyt jotakin voidaan onnelliseksi kutsua, niin ihan onnellinen elämä. Onnellisuuskin on suhteellisuutta. Joku on sanonut, että ei onnea tule tavoitella, koska ei sitä kukaan saa tavoittelemalla. Onni tulee ihmisen elämään itsestään, sillä se on oikein eletyn elämän mieluisa sivumaku. Ei kukaan tule elämässään onnelliseksi eläen väärin elämänsä, mutta kun elää oikein elämänsä, niin se on sitten niin kuin myötäjäinen se onnellisuuskin ihmisen elämässä. Jumala tarkoittaa, että tämä evankeliumin hyvä sanoma ja hyvä ilmoitus ilmoitettaisiin ihan kaikille ihmisille. Minä tuossa istuessani ajattelin lähinnä tuollaista sanankohtaa, jonka Jeesus sanoi opetuslapsilleen, ja joka on kirjoitettuna evankeliumissa Markuksen mukaan 16. luvun jakeissa 15 ja 16. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia, eli hyvää sanomaa Jeesuksesta kaikille kansoille. Ja joka uskoo ja kastetaan, hän pelastuu. Mutta joka ei usko, hänet tuomitaan kadotukseen. Jumalan tarkoitus on siis tämä, että tämä hyvä sanoma, iloinen uutinen Jeesuksesta, kerrottaisiin kaikkialla maailmassa ja kaikille ihmisille. Oswald Smith on sanonut tällä tavalla, että onko kenelläkään ihmisellä oikeutta kuulla evankeliumin sanomaa kaksi kertaa ennen kuin jokainen ihminen on kuullut edes yhden kerran. Ja etenkin se järkyttää mieltä, kun ajattelemme, että esimerkiksi meille suomalaisille on suotu tällainen etuoikeus, että me saamme kokoontua milloin ikinä me haluamme. Ja meillä on varaa valikoida, keitä me menemme kuuntelemaan. Meillä on varaa valikoida sitäkin, minne me menemme. Ja jos emme me halua mennä ketään kuuntelemaan, emmekä halua minnekään mennä, niin jopa meille kotiin saatetaan sitten tuoda tätä sanomaa erilaisten äänitteiden ja erilaisten luettavien julkaisujen muodossa, että meille suomalaisillekin on tämän evankeliumin sanoman ylenvalttisuus vallan suunnattomasti esitetty. Samaan aikaan, hyvät ystävät, on maailmassa paljon ihmisiä, jotka olisivat kiinnostuneita kuulemaan, mutta he eivät voi kuulla, eivätkä he saa kuulla, kun ei kukaan pääse esimerkiksi heille kertomaan sitä. Ja useimmiten mainitsen ihan ensimmäisenä tämän, koska tämä minun mielestäni on tämän päivän suurin haaste meille kristikansoille, nimittäin muhammedtilainen maailma. Heitä on tänä päivänä jo noin 800 miljoonaa, eikä kukaan ihminen voi kertoa heille sanomaa Jeesuksesta, sillä päänsä menettää tämän ankaran uskonnon mukaan, jos vierasta uskoa heidän keskuuteensa tuo. Tämä on Koranin opetus ja islamilaisessa maailmassa se toteutetaan erittäin herkästi. Sinänsä on erittäin järkyttävää, että tämä uskonto leviää meidän aikakaudessamme nopeammin kuin mikään muu uskonto tai ideologia. Se leviää 11 kertaa nopeammin kuin esimerkiksi mikään aate tai muu uskonto. Leviää Eurooppaan, ymmärtääkseni se on levittäytynyt myöskin tällekin mantereelle. Kyllä kai täälläkin jossakin moskeijoita on, ja varmasti tulee lisää, sillä heidän tarkoituksensa on voimakkaasti levittää sitä.
Kuitenkin on olemassa mahdollisuus esimerkiksi tähän muhammedilaiseenkin maailmaan saattaa evankeliumin sanomaa. Ja minä kerron teille erään tähän muodon, joka on syvästi lämmittänyt mieltäni. 50-luvulla tuli uskoon jordanialainen muslimi ja jordanialainen mies. Hänen nimensä on Tufik Khoury. Hän oli Belgiassa silloin oikein opiskelemassa. Ja kun hän tuli uskoon, niin hän tutustui siellä suomalaiseen lähetyssaarnaajaan, jonka nimi oli silloin Maire Romo. Ja Tufik ajatteli, että kyllä tätä hyvää sanomaa, tätä pelastuksen evankeliumia pitää mennä kertomaan Jordaniaan. Hän meni sinne, mutta hänet karkoitettiin maasta suhteellisen pian. Hyvä, että hän hengensä säilytti, mutta hänet karkoitettiin maasta. Ei siellä puhuttu näistä asioista. He aloittivat Ranskasta radiolähetykset. Ja aloittivat sen muistaakseni vuonna 1964. Nämä lähetykset, jotka tämä Maire ja Tufik Khoury ovat siellä Ranskassa valmistaneet, niitä on lähetetty vuodesta 1964 ja ne on kuultavissa Pohjois-Afrikan arabimaissa. Ja yksi osoitus siitä, mitä näillä radiolähetyksillä on saatu aikaan, on muun muassa tällainen. Amerikkalaisen taskutestamenttiliiton julkaisema Raamatun kirjekurssi on lähetetty yli 200 000 ihmiselle Pohjois-Afrikan arabimaihin, ja ovat pyytäneet sitä ja ovat saaneet Raamatun kirjekurssin ja ovat suorittaneet sen toiset kokonaan. Toiset ovat jollakin tavalla informaatiokatkon jälkeen, ei ole pelannut yhteyden, siellä on voinut tulla vaikeuksia. Ja kuulkaa, siellä on pidetty heidän keskuudessaan maanalaisia konferensseja. Ja Jumala on täyttänyt näitä muhammedilaisia uskoon tulleita ihmisiä pyhällä hengellä. Ja oman henkensä kaupalla he hiukan kertovat, keille uskaltavat. Mutta se varsinainen valtaväylä näihin Pohjois-Afrikan arabimaihin on ollut ne Ranskassa valmistetut radiolähetykset. Ja on 100-prosenttisen varma asia, että niiden vaikutuksesta on voitu julistaa evankeliumia miljoonille ihmisille niissä maissa. Toinen suljettu alue ovat kommunistiset maat. Ei sinnekään voida noin vaan evankeliumia mennä levittämään. Minun kotiini tuli eräs mies, hän oli lähtenyt Yhdysvalloista, tullut Englantiin ja halki Euroopan Ruotsin kautta Suomeen ja tuli eräänä päivänä minun kotiini sinne Asikkalan väksyyn. Puhui sen verran suomea, että me jollakin tavalla ymmärsimme. Ja hän sanoi, että hän on lähtenyt täältä ja Jumala on hänet lähettänyt evankeliumin sanomaa julistamaan Neuvostoliittoon. Minä kyselin häneltä, että millä tavalla hän aikoo mennä sinne nyt. Mä sanoin, että tänne maahan pääsee passin omistamalla ja viisumin kautta sinä olet omista tänne päässyt. Miten sinä aiot mennä tästä eteenpäin? No Herra avaa tien. Hän aikoi mennä, minä sitten kerroin hänelle, mitä minä ymmärsin näistä asioista. Minä olen sen koomi miehestä mitään kuullut, mutta siitä minä olen 100% varma, että Venäjällä hän ei saarnaa evankeliumia. Jos hän saarnaisi siellä evankeliumia, niin olisimme sen ainakin kuulleet. Ei sinne mennä sillä tavalla, vaikka joku ajattelee, että Herra minut lähettää ja minä menen. Mutta se loppuu viimeistään Suomen ja Neuvostoliiton rajalla tämä työ. Siellä on muutama rajanylityspaikka ja niillä rajoilla vaaditaan viisumi. Ja sitä viisumia ei saa, jos ilmoittaa syyksi, että minä tulen saarnaamaan evankeliumin sanomaa ja julistamaan Kristusta teille. Mutta kuitenkin, hyvät ystävät, sinne on voitu mennä. Ja minä olen täysin vakuuttunut, joskus minä suljen silmäni ja ajattelen, että kun ilta laskeutuu noille laajoille alueille, jossa aikaero on 11 tuntia, Tyynemeren rannalla ja siellä Itämeren rannalla, tämän alueen välinen ero on 11 tuntia. Kun ilta ja yö laskeutuu sitten vuoron perään tämän aikavyöhykkeen jälkeen, niin jokaisella aikavyöhykkeellä sadat tuhannet ja miljoonat kodit on, joissa avataan radiovastaanottimet, ja sieltä alkaa kuulua venäjänkielinen julistus. Ensin musiikki ja sitten venäjänkielinen julistus. Ja olen täysin vakuuttunut, ystävät, siitä asiasta, että tapahtuu, mitä eräs mies, nuori mies kertoi Petroskoin rukoushuoneella eräänä kertana.
Siellä oli lännestä sinne Petroskoen rukoushuoneelle tulleita uskovaisia iltakokouksessa, ja tämä mies kertoi tällä tavalla. Hän sanoi, että minä kuuntelin radiotani niin kuin Neuvostoliitossa tehdään yleisesti. Ja tässäkin on erinomainen jumalallinen viisaus, voi mainita pari asiaa, kun on kysymyksessä Neuvostoliiton evankelioiminen. Siinä maassa on 127 eri kieltä. Mutta kun siellä tuli vallankumous, siellä alettiin opettaa yhtä kieltä. Ja nyt, ymmärtääkseni, melkein nämä 127 kieliryhmää ymmärtävät yhden kielen sen lisäksi, että he tietenkin jonkin verran vielä puhuvat sitä omaakin kieltänsä. 266 miljoonaa ihmistä voidaan tavoittaa nyt yhdellä kielellä, sen sijaan, että olisi pitänyt opetella 127 kieltä, jotta olisi nämä ihmiset voinut tavoittaa. Toisekseen. Kun informaatio on Neuvostoliitossa Moskova keskeinen, niin täytyy muodostaa radiojärjestelmä, joka on mahdollista hallita ja jolla järjestelmällä on mahdollisuus toimia lähinnä sieltä Moskovasta. Ja kun tämä alue on niin laaja kuin se on, niin tarvittiin hyvä lyhyt aaltojärjestelmä. Ja me olemme erittäin iloisia, että tällä lyhyt aaltojärjestelmälle pääsevät muutkin kuin vain Moskovan radio. Sinne ovat päässeet myöskin muut julistajat ja sinne on päässyt myöskin, herralle olkoon kiitos, myöskin Kibra-radio. Ja lähettää monta tuntia joka viikko hengellistä ohjelmaa. Ja kun tapasin Raamattuopistolla kolme viikkoa taaksepäin, siinä Raamattuopiston kurssille Hämeenlinnan lähdössä Katinalaan, tuli nuori sisar, joka on lähtöisin sieltä Gruusiasta Suhumin kaupungista. Hänen isänsä on baptistikirkon vuorojohtaja ja erittäin merkittävä musiikkimies siellä Neuvostoliitossa, joka on matkustellut eri puolilla. Ja tämä Niina on ollut säestämässä isänsä ja myöskin matkustellut Neuvostoliitossa. Minä kysyin tältä Niinalta, kun tällaista asiaa, kun meillä on kerrottu, tehty arvioita, nämä nyt ei ole tietenkään kovin tarkkoja arvioita, kun ei ole tilastojakaan, niin ei voida tarkkoja arvioitakaan tehdä. Mutta on esitetty tällainen ajatus, että noin miljoona ihmistä ylikin olisi radiotoiminnan kautta voitettu Neuvostoliitossa Jumalalle. Minä kysyn Niinalta, että mitä sinä Niina arvelet tällaisesta ajatuksesta. Hän mietti hetken sitä ja sitten hän sanoi, että minusta tuntuu, että se on totta. Joka tapauksessa on varma asia. Sinne on voitu julistaa evankeliumin sanomaa ja mekin olemme nyt mukana julistamassa evankeliumin sanomaa. Neuvostoliitto, meillä on studio siellä Hattulan Parolassa ja Hannu Haukka, joka on lähtöisin tästä maasta, on siellä työskentelemässä. Hän avioitui Laura Heimonen nimisen nuoren neitosen kanssa, joka oli opiskelemassa Petroskoen yliopistossa lääketiedettä, mutta kun hän tuli uskoon, hän oli 3 vuotta siellä jo opiskellut. Ja kun hän meni sitten yliopiston rehtorin luokse ja kertoi, että hän on uskovainen. Nimittäin Neuvostoliitossa kaikkien opiskelijoiden on jossakin vaiheessa valmistettava ateistinen, persoonallinen, henkilökohtainen tuote. Heidän on itse omaksuttava ateismi. Ja heidän on tämän omaksumisensa jälkeen kaikkien opiskelijoiden tuotettava siitä oma varmennus. Laura sanoi, että minä en voinut tätä tehdä. Ja ehkä kerron teille pikkusen vielä Lauran taustaa, sillä olen sen monta kertaa kuullut. Hän sanoi, että kun hänen äitinsä oli uskovainen ja hän oli ateisti isän kanssa. Mutta kun hänen piti sitten tehdä siellä yliopistossa tämä jumalankielteinen tuote, tämä ateistinen tuote, niin hän ajatteli, että kuinka minä voin tehdä tämän Jumalan kielteisen ateistisen tuotteen, kun äiti on uskovainen ja sanoo, että Jumala on, ja me isän kanssa sanomme, että Jumala ei ole. Minun täytyy ottaa selvä siitä, onko Jumala olemassa vai eikö ole. Ja hän ajatteli, että hän ei osaa tehdä sitä millään muulla tavalla kuin sillä tavalla, kun äiti tekee ja hänen sisarensa Inkeri tekee. Hän otti salaa Inkerin raamatun ja sanoi, että minä varasin asiaa varten 6 viikkoa. Minä ajattelin sen 6 viikon aikana lukea sitä Inkerin raamattua ja tehdä niin kuin Inkeri tekee ja äiti tekee, polvistua ja siinä polvilla ollessansa rukoilla sitten Jumalaa ja puhua hänelle.
Ja Laura sanoi tämän ensimmäisen rukouksensa rukoon, hän sanoi, että Jumala, minä en tunne sinua, enkä minä tiedä, oletko sinä olemassakaan. Mutta jos sinä olet olemassa, niin minä puhun sinulle ja minä pyydän, että sinä ilmestyt minulle, ilmoitat itsesi minulle, teet tunnetuksi sen asian, oletko sinä olemassa, jotta minäkin pääsen siitä varmuuteen. Ja sanoi, että siinä ei mennyt montakaan päivää, kun Jumala ilmestyi. Minä en tiedä millä tavalla, mutta hän tuli uskoon jonakin kertana ja hän meni isälle kertomaan, että kuule, me olemme olleet isän väärässä. Jumala on sittenkin olemassa, Jeesus on olemassa ja isä masentui ja meni heti paikalla ryppäämään, kun hän tiesi, että näin tässä lopulta käy. Minä olen kauan tietänyt tässä lopulta tällä lailla käy. Laura meni sitten jossakin vaiheessa yliopiston rehtorin luokse ja sanoi, että minä teen tätä tuotetta. Jumala on olemassa, minä olen päässyt henkilökohtaiseen varmuuteen siitä. Yliopiston rehtori sanoi, että tämä tietää sinun tyttöparkan vaikeuksia. Ja se tiesi sen, että hänet siirrettiin yliopistosta pois ja hän oli loppujen lopuksi siivoajalla erässä tehtaassa. Mutta Jumala valitsi hänet ja hän muutti ensin länteen sieltä ja avioitui Hannu Haukan kanssa. Ja nyt he ovat siellä studiossa, meillä on muutakin henkilökuntaa siellä. Ja me teemme 2 viikoittaista ohjelmaa, jotka radioidaan Neuvostoliittoon venäjän kielellä ja 1 suomenkielinen ohjelma. Ja Venäjällä on noin 2 miljoonaa suomenkielistäkin ihmistä, että me 3 ohjelmaa viikoittain valmistamme ja radioimme Neuvostoliittoon. Meillä on muutakin radiotoimintaa lähetyskentillä, mutta en tiedä paljonko se teitä kiinnostaa. Kuitenkin voin sanoa, että on olemassa väline ja välineet, sähköisen viestinnän välineet, joilla voidaan mennä kaikkien raja-aitojen ylitse, kaikkien eroittavien seinien taakse ja kaikkien esirippujen yli ja julistaa Jumalan pelastussanomaa ja pelastuksen evankeliumia. Niin minun piti kertoa vielä siitä miehestä siellä Neuvostoliitossa, joka kuunteli sitä radio-ohjelmaa, kun hän etsi sitä lyhytauto vastaanottimestaan ja löysi ohjelman. Ja hän sanoi, että hän kuuli, kun puhuja puhui siinä tuon lailapoikan kertomuksen pohjalta tämä julistus oli. Ja hän sanoi, että lopuksi tämä puhuja sanoi, että jos sinä tahdot vastaanottaa tämän, mistä olen puhunut, niin polvistu sinne radiosi ääreen ja laske kädesi radiosi päälle ja rukoile minun kanssani tämä rukous. Ja siinä hän oli vastaanottanut Kristuksen. Hän sanoi, että hänen vaimonsa tuli seuraavaa lähetystä kuuntelemaan. He polvistuivat hänen vaimonsa kanssa. Sen jälkeen he kutsuivat kumpikin vanhempansa kuuntelemaan näitä lähetyksiä. Ja tämä mies kertoi, että tämän lisäksi me olemme 8 mökistä meidän kylällämme kutsuneet ihmisiä. Ja meidän mökkimme on tupaten täynnä, kun nämä lähetykset tulevat. Ja hän halusi, että ei jokainen tietää, että onko näitä uskovaisia muuallakin. Eivät he tietäneet mistään hengellisestä toiminnasta muissa yhteyksissä. Sillä omalla kylällänsä vain saivat tätä pelastuksen sanomaa ja pelastuksen viestiä. Victor on paljon auttanut meitä tässä työssä. Ja ehkä kerron, että me Iberarion toimesta, Suomen Iberarion toimesta valmistettiin sellainen kuulokuva Eino Ahosen kirjan pohjalta Matti maailmalla. Siitä on valmistettu Aulis Lehdon toimesta kuulokuva, mutta kun siitä tehtiin tämä venäjänkielinen versio, niin se oli paljon toisenlainen. Tehtiin henkilöitä varten niin kuin tilaustyönä tämä. Ja Victorin osaksi tuli siinä se Simba. Tämä afrikkalainen uskovainen mies, joka tiesi paljon uskon asioista ja saapui vihdoin kultaportille ja saapui kultakaupunkiin asti. Ja niin tämä 1,5 tunnin mittainen äänite tehtiin ja on lähetetty Neuvostoliittoon. Ja se on levinnyt kautta Neuvostoliiton. Sieltä on tullut palautetta, miten kiitollisina. Miten kyynel silmin ihmiset Neuvostoliitossa on tuotakin äänitettä kuunnelleet. Ainoa maailmassa venäläisille lapsille hengellinen äänite. Muut eivät ole tehneet, niitä on kyllä nyt tulossa sitten lisääkin sinne. Niin palautteena oli Simba-kasetti ja se johtui siitä, että Victor esitti sen Simban osuuden. Niin erinomaisesti sen kasetin nimi piti olla Matti maailmalla, mutta se esiintyy siellä Simba-kasetti. No se nimi nyt ei kai merkitse paljon, mutta se on vaan ilo, että on evankeliumin sanomaa voitu sinne julistaa. Kun me lähdimme tälle matkalle, niin käytännön järjestelyjen johdosta tuli sellainen ratkaisu, että Iberaradio maksoi meidän matkalippumme. Ja täältä päin esitettiin
että kerätään näissä kokouksissa uhrit ja peitetään nämä matkakulut nyt sitten näillä uhreilla, joita täällä kerätään. Ja tämä on meidän tietomme, eikä meillä muuta tietoa ole. Veli Alopeus sanoi, että tässä kokouksessa kerätään tällainen uhri. Te voitte tulla nyt mukaan tekemään Jumalan valtakunnan työtä. Minä kerron, että emme me tätä uhria saa, emme näekään nähtävästi, koska on tarkoitus, että se lähetetään teidän lähetyssihteerille Uuno Vesaselle, ja sieltä se aikanaan sitten tulee radiolähetystyötä tukemaan, mutta te voitte olla tässä uhrissa mukana tänä iltana, niin kuin te parhaaksi näette. Toivomme kuitenkin, että Jumala teitä siunaa, ja me iloitsemme siitä, että me saamme levittää evankeliumin sanomaa kaikkeen maailmaan. Eiköhän tämä laulu, sanotaan, että Jeesus, Jeesus, ohi älä käy, se on numerolta 486, aivan niin kuin kuvastaa sitä pyyntöä, mikä kohoaa sieltä myöskin radiokuuntelijoiden taholta. Tämän laulun aikana todella kannetaan vapaaehtoinen uhrilahja Ibra-radiotyön hyväksi. Saako kaikki valtias Jumala siunata, että parhaiten muistaa sitten tulevat kokoukset, niin ilmoitetaan vain yksi kokous tällä kertaa. Ja se on Central United -kirkossa Spring ja Albert Streetien kulmauksessa. Huomen iltana samaan aikaan kello 7. Niin rakas Herra Jeesus, siunaa nyt kannettavaa uhrilahtia taivaallisella runsaudella kunnia nimelläsi. Oh,
samantapaisesti läpi. Se on minulle hyvin läheinen laulu ja se puhuttelee monia ihmisiä. Hän kirjoittaa tällaisen kirjeen äidille. Hän oli Neuvostoliiton tunnetuimpia kirjailijoita, runoilijoita. Hän oli klassikko eläessään. Se on harvinaista. Suuressa Neuvostoliitossa, missä taide ja kulttuurielämä on korkealla, siellä ei helpolla kivuta tähän asemaan. Hän oli lahjakas. Matalan torpan köyhästä kodista oleva lapsi poika. Lähti etsimään maailmalta itselleen onnea. Hän sai sitä. Hän oli maanosansa tunnetuin. Historian kirjat kertovat, että hän oli optimistinen, elämänmyönteinen, rakasti elämää. Hän juhli paljon, hän oli paljon ystäviä. Sen vuoksi tämä kirje on erittäin traaginen ja ristiriitainen sen ajatuksen kautta, mitä tulee automaattisesti mieleen, että kun joku menestyy, niin hänen elämänsä on onnellista. Hänhän juhlii, se täytyy olla makoisaa. Hänellä on rahaa. Hän täytyy olla onnellinen. Hänellä on mainetta. Hänen täytyy olla tyytyväinen elämään. Mutta historian kirjoista löydämme myöskin kohdan, että 30-vuotias Jesenin ampui itsensä. Hänen taustansa oli se, että hän oli uskovaisesta kodista. Äiti rukoili paljon hänen puolestaan. Me tiedämme, että kun joku rukoilee, hän saa vastauksen. Jesenin on ollut näiden perimmäisten asioiden kanssa tekemisissä. Mikä on elämä? Hän tuli siihen kohtaan, että hänen piti tehdä ratkaisu elämässään. Niin kuin jokainen ihminen joutuu tekemään elämässään ratkaisu. Toiset sivuttavat sen kevyesti. Toiset ottavat sen tällä tavalla kuin Jesenin. Kun ei löytynyt enää ovea, hän ei enää osannut avata sitä ovea, mikä olisi johtanut elämään, hän päätti elämänsä ampumalla. Jumala taatusti kutsui häntä. Sen huomaa, kun kuuntelee tätä kirjettä. Rivien välistä näkee, hän on kamppailut sen. Ja eräs sellainen pieni kohta, yksityiskohta hänen elämässään on se, että kun hänen eräs ystävänsä oli kirjoittanut Braudaan pilkkakirjeen, pilkkarunon, Jumalaa pilkkaavan runon, niin Jesenin oli saanut palstatilaa, koska hän oli kerran kuitenkin tunnettu kirjailija. Hän oli saanut Braudasta palstatilaa, jossa hän moitti suorin sanoin tätä kollegansa, joka pilkkasi Jumalaa. Hän toi esille, että Jumala on olemassa. Siis hän tiesi näistä asioista. Olihan hänen äitinsä kertonut näistä. Mutta hän teki ratkaisu. Hän ampui itsensä. Mitä minulla on tämän kanssa tekemistä? Minä olen käynyt samantapaisen elämän läpi. En niin suuressa mittakaavassa. Mutta kuitenkin, pienellä ihmisellä on pienet murheet. Kaikki on suhteellista. Minä olin samalla paikalla. Minä joudun tekemään myöskin ratkaisua. Minä en ampunut itseäni. Minä polvistuin. Niin kuin jokainen, joka ei tunne Jumalaa muuta kuin verbaalisesti. Joku on hänelle sen kertonut. Hän on ehkä lukenut sen jostakin. Hänelle Jumala on vaan sellainen joku. Korkeampi mahti. Ja Jeesuskin on enemmän tai vähemmän historian kirjoilla epäselvä, epämääräinen hahmo. Ja jos Jeesuksesta jotakin kantaa piti ottaa, niin hän oli kai joku hyvä humanisti tai hyvä ihminen, joka teki hyviä tekoja. Mutta sellainen elävä usko, se on niin monelle vaikea tajuta. Ja sen vuoksi, kun hädässä polvistuu, minä suosittelen monille, että polvistu ajoissa ennen kuin hätä tulee sinulle. Minä polvistuin ja sanoin, että Jeesus, jos sinä olet olemassa, ilmesty minulle. Hän ilmestyi minulle niin kuin tuhansille muillekin, koska hän yksinkertaisesti voi ilmestyä siitä syystä, että hän elää. Minäkään kuolleisiin Jumalin uskoisin. Ellei Jeesus olisi minulle ilmestynyt, en minä tässä olisi todistamasta hänessä. Hän on elävä Jumala, ja jos hän on elävä Jumala, niin se koskee sinuakin, joka epäilet. Emme me voi sinua ylipuhua tässä kokouksessa. Mutta sinä, joka olet tänne tullut kenties vaan pelkästään uteliaisuudesta kuuntelemaan näitä lauluja, etkä ole kokenut sitä Kristuksen kohtaamista, nämä ovat vakavat sanat sinulle.
Joka ikinen sana, jonka Jeesus jätti meille Raamatun lehdillä, on tosi. Se koskee ihan kaikkista elämää. Jeesus ei koskaan valehdellut. Sen sinä voit tarkistaa Raamatusta, mitä hän on sanonut. Kun Pilatus pesi kätensä, Pilatus, joka oli tuomari, kuulusteli häntä, otti selville kaiken Jeesuksesta, pesi kätensä, minä en löydä mitään syytä tässä miehessä. Ei Jeesus koskaan valehdellut. Hän elää tänäkin päivänä. Hän elää tänä päivänä. Hän tuo sinulle pelastussanomaa. Hän antaa sulle paremman elämän. Mutta sekin on vielä kuule tilkkanen siinä kaikessa, minkä hän tarjoaa sinulle. Hän tarjoaa sinulle ihan kaikki sen elämän taivasten valtakunnassa. Ja jos Jeesus on tämän sanonut, en minä ole taivasten valtakuntaa nähnyt. Mutta minä tulen sen näkemään, koska minä olen kohdannut sen saman Jeesuksen, joka julisti sitä täällä maan päällä kulkiessaan lihallisessa muodossa. Hän julisti taivasten valtakuntaa. Ja kun hän nousi kuolleista, hän ilmestyy ihmisille pyhän hengen kautta. Hän elää. Niin täytyyhän hänen sanansa olla totta, kun hän sanoo, että taivasten valtakunta on olemassa. Ja hän on ylösnousemuksellaan todistanut, että elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Eihän muuta, siis tässä menee kyllä ihmiselle logiikka sekaisin. Hänhän nousi kuolleista. Tietysti ehkä sinä ajattelet, että ei sitä ole todistettu. Muista, hänet tuomittiin syyttömänä, jos hän ei olisi noussut kuolleista. Juutalaiset olisivat pitäneet huolen, että Uusi testamentti olisi poistettu. Juutalaiset, jotka vakoilivat Jeesusta joka hänen askeltaan, he halusivat saada hänet valheesta kiinni, olisivat välittömästi kirjoittaneet Uuden testamentin rinnalle kirjan valhetta, mutta kukaan ei ole osoittanut Raamattua valheelliseksi. Ei kukaan. Mutta sekään nyt ei ole pääasia tässä, jos sinä haluat kohdata Jeesuksen, niin hän on tässä kokouksessa mukana. Hän on, jos sinä haluat hänet kohdata. Thank you.
olleet uskossa lapsuudessa, sitten maailma on vetänyt kuolleensa. Minun isäni on rukoillut minun puolestani 30 vuotta. Ajatelkaa, hän jaksoi rukoilla 30 vuotta. Hän sai vastauksen. Ei minun isäni ole pelastanut minua. Ei minun isäni ole ylipuhunut minua. Jumala pani minun seinää vasten, koska Jumala vastaa jokaiseen rukoukseen. Jumala kutsui minua. Kyllä minä lapsena kävin kokouksessa isän kanssa ja jäi minulle sellainen lapsusko. Koteloitu jonnekin tonne, niin kuin mä sanon, 38 vuotta olen uskossa ollut. Olen minä kantanut Raamattua aina mukana, kun mä matkustin ympäri maailmaa ja luinkin sitä joka ilta, tai ainakin joka toinen ilta. Ja alleviivasinkin sitä. Mä olin niin uskovainen. Hienoja kohtia sieltä alleviivasin. Mutta se oli minulle järkytys, kun 1980 toisella pääsiäispäivänä Jeesus ilmestyi. Se oli kuin pieni atomipommi. Pyhä Henki ilmoitti, että minä en ole pelastunut. Se on eri asia olla uskovainen ja pelastunut. Se on kaksi eri asiaa, joka tahansa voi olla uskovainen. Mutta oletko sinä pelastunut? Se on sellainen asia, joka tänä iltana kannattaa mitata. Oletko sinä uudesti syntynyt Pyhästä Hengestä, niin kuin minä kysyin tuolla alussa? Tätä samaa kysymystä moni pohdiskelee tänä päivänä. Kuinka monta kertaa minä olen saanut kuulla mustavalkojulistukseni ja todistukseni jälkeen kokouksesta, miten minä noin voin sanoa. Mä sanon, että minä en sanonut mitään muuta kuin mitä minä olen Raamatusta lukenut. Usein ihmiset ovat tulleet mulle tarjoamaan lapsikastetta ja kirkkoon kuulumista ja että ei hän ole mitään pahaa tehnyt. Että sinä noin voi sanoa, Viki. Sitten no, noin voi sanoa, että minä, mitä Jumala sillä tarkoittaa, että eikä hän voi helvettiin joutua. Se on kyllä kuulostaa aika kovalta, kun sanoo, että kuule, jos sä uudesti syntyy, se joudut helvettiin. Kyllä se kuulostaa kovalta, mutta sun täytyy muistaa, että en minä niitä sanoja ole keksinyt. Se on Raamatusta. Jeesus itse käytti sitä sanaa ihan kaikkinen kadotus. Ja jos sinä menet lääkärille ja lääkäri toteaa sinussa syövän, niin ei kai se sulle sano, kuule ystäväni, sinussa on syöpäläinen. Kai se sanoo, että sinussa on syöpä. Kyllä ihmisille täytyy sanoa niille sanoille, mitä Raamattu käyttää. Mutta kun ei he Jumala ketään helvettiin aja, tässä se onkin se kysymys, että kuka sinua helvettiin aja? Hän on selvä. Sinähän olet menossa sinne vapaaehtoisesti. Jumala lähetti ainokaisen poikansa. Pystytti ristin keskelle sitä valtatietä, mikä menee ihan kaikki sen kadotukseen, että jokainen voisi takertua siihen ristiin. Nikodemus kysyi Jeesukselta tätä samaa asiaa taivasten valtakunnasta, ja Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, hän ei tule näkemään taivasten valtakuntaa. Ei tässä ole mitään muuta mainittu. Tässä ei puhuta mitään kasteesta, eikä kirkkoon kuulumisesta, eikä tästä puhuta edes aikuiskasteestakaan. Eikä puhuta hyvistä ihmisistä. Eikä puhuta uskovaisistakaan. Joka ei synny uudesti ylhäältä, hän ei tule näkemään taivasta valtakuntaa. Tämä on niin yksinkertaisesti sanottu, että tätä ei voi edes selittää. Se on just niin kuin se on. Ja minä haluan omalta osaltani todistaa, että uudesti syntyminen on kokemus. Minä voin mainita sen päivämäärän. Se oli toinen pääsiäispäivä, 1980. Enkä minä voisi mainita päivää, ellei mä olisi jotakin kokenut sinä päivänä. Minä uudesti synnyin Pyhästä Hengestä, minä kohtasin Kristuksen. Ja nämä monet kädet, jotka nousivat tässä kokouksen alussa, kun minä kysyin, nostakaapas vielä kerran, kuka teistä on uudesti syntynyt Pyhästä Hengestä. Se on kokemus. Ja kun Jeesus, joka on noussut kuolleista,
antoi meille vain kaksi vaihtoehtoa tuon puoleisista. Siellä on vain taivasten valtakunta ja ihan kaikkinen kadotus. Koitan nopeasti vielä läpi sen elämän kokemuksen, mikä minulla oli ennen uskoon tuloa. Minä olin hyvin syvällä ja pitkällä joogassa. No, maailmassahan on yli 2000 uskontoa. Jokainen tarjoaa rauhaa sydämeen ja hyvää elämää vaellusta ja sitten ihan kaikista elämää. Kaikki uskonnot tarjoavat. Ateismi ei tarjoa mitään, koska se kieltää Jumalan. Mutta kaikki muut 2000 uskontoa tarjoavat taivasten valtakuntaa muodossa tai toisessa. Jooga tarjosi sen monessa taivasosuudessa. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. taivas. Kuinka sinä sen ansaitset elämän vaelluksellasi? Tässä on heti ensimmäinen suuri rista Raamatun kanssa. Jeesus teroitti meille, että armosta olette pelastuneet, ettekä tekojen kautta. Ja jooga tarjoaa tekojen kautta. Vaellus takaa meille, miten hyvän taivasosuuden saamme. No, tästä joogavaelluksesta ja joogan kanssa sähläämisestä minulla on yksi väkevä kokemus. Minä olen irtaantunut ruumiista. Minä näin minun ruumiini lattialla. Se oli järkyttävä kokemus. Mutta samalla siitä haluan tähänkin kohtaan poimia kolme asiaa, jotka täytyy selittää. Sinun täytyy ne selittää, jos et sinä tuon puoleisista muuten usko. Miten minä pystyin näkemään ruumiini? Minun silmänihän olisi pitänyt olla siinä lattialla, mutta minä näin itseni. Miten minä pystyin kokemaan sen epämiellyttävänä kokemuksena, koska minun ruumiinihan oli lattialla? Ja miten minä pystyin ajattelemaan, että minun pitää päästä nopeasti takaisin tuohon ruumiiseen? Se oli kauhu. Ja tuossa kun Vilho osoitti tällaista, näin se moni kokee, se on tällaista. Mutta tällainen on ihan täyttä totta. Minä olen sen kokenut. Minä näin, minä tunsin. Minä olin irti ruumista ja Jeesuskin puhuu. Pelastakaa sielunne. Minun sieluni irtaantui ruumista ja se tulee irtaantumaan jossakin vaiheessa. Maasta olet sinä tullut ja maaksi sinä muutut. Se tarkoittaa juuri tätä ruumista. Mutta sinä irtaannut johonkin. Nyt Jeesus opetti meille vain kahta vaihtoehtoa. Taivasten valtakunta ja iankaikkinen kadotus. Jeesus jätti Raamatussa hyvän kertomuksen. Ei Jeesus koskaan vertauskuvissaankaan puhunut sattumanvaraisesti tai mielikuvituksesta. Kyllä hänellä oli aina vankka totuus takana. Oli rikas mies, joka pukeutui purppuraan ja hienoihin pellavavaatteisiin ja eli joka päivä ilossa ja loisteliasti. Mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita ja halusi ravita itseä niillä muruilla, jotka putosivat rikkaan pöydälle ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paisentansa. Niin tapahtui, että köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuonellaan vaivoissa ollessaan, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassaan. Ja hän huusi sanoen, isä Abraham, armahda minua ja lähetä Lasarus kastamaan sormensa pään veteen ja jäähdyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Mutta Abraham sanoi, poikani, muista, että sinä eläessäsi sait hyvästi. Ja Lasarus samoin sai pahaa, mutta nythän täällä on lohdutus, nythän saa täällä lohdutusta, sinä taas kärsit tuskaa. Ja kaiken tämän lisäksi on meidän välillemme ja teidän vahvistettu suuri juopa, että ne, jotka tahtovat mennä täältä teidän puolellenne, eivät voisi, eivätkä ne, jotka ovat siellä, pääsisi yli meidän luoksemme. Hän sanoi, niin minä siis rukoilen sinua, isä, että lähetät hänet isäsi taloon, isäni taloon, sillä minulla on 5 veljeä, todistamaan heille, etteivät hekin joutuisi tähän vaivan paikkaan. Mutta Abraham sanoi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot niitä. Ja hän sanoi, ei isä Abraham, vaan jos joku kuolleista menisi heidän tykönsä, niin he tekisivät parannuksen. Mutta Abraham sanoi hänelle, jos he eivät kuule Moosesta ja profeettoja, niin eivät he usko, vaikka joku kuolleistakin nousisi ylös. Meidän on tehtävä ratkaisu elämässä.
tässä vaelluksessa. Kuoleman jälkeen me olemme joko siellä tai siellä. Niitä on vain kaksi vaihtoehtoa. Näin Jeesus opetti. Ja tämä täytyy olla totta. Minkä takia Jeesus olisi valehdellut? Ei ole mitään syytä valehdella tänäkään iltana sinulle. Jos sinä uskot Jumalaan ja uskot Jeesukseen, niin ei se niin erinomaista ole. Niin minäkin uskoin. Ja niin uskoi saatanakin. Ja niin uskoo riivaajatkin. Ja vapisivat. Ei se mitään erinomaista ole uskoa Jumalaan. Kuka tahansa voi uskoa Jumalaan. Mutta niin kuin Jeesus sanoi, joka ei ole ylhäältä uudesti syntynyt pyhästä hengestä, hän ei voi nähdä taivasten valtakuntaa. Ja uudesti syntyminen tapahtuu vain, jos sinä vapaaehtoisesti haluat ottaa pelastuksen vastaan. Tänä iltana Jeesus on meidän keskuudessamme. Hänhän sanoo tässä sanassaan, siellä missä kaksi tai kolme kokoontuu minun nimessäni, siellä minäkin olen. Hän on siis tänä iltana. Ja hän sanoi myöskin, että minä olen tie, totuus ja elämä. Joka tulee minun tyköni, minä en häntä ulos heitä. Eikä kukaan voi tulla minun isäni tykö muuton kuin minun kauttani. Jeesus tarjoaa tänä iltana pelastusta sinulle. Yksinkertaisesti. Et sinä voi mennä harjoittelemaan kotia uskovaiseksi. Et sinä voi valmistautua. Koska missään Raamatun kohdassa ei tällaista neuvoa anneta ihmisille, että pitäisi päästä eroon viinasta tai tupakasta tai kiroilemisesta tai jostain tämmöisestä, tai että pitäisi ensin liittyä kirkkoon tai johonkin uskontokuntaan tai käydä kasteella. Ei mitään tällaisia neuvoja ole, vaan nyt. Haluatko sinä ottaa Jeesuksen vastaan? Jos se tuntuu sinusta mahdottomalta, sinä et pysty tajuamaan sitä. Niin siinäkin Raamattu on antanut jo meille lohdutuksen. Jeesus sanoi, että minä annan teille voiman tulla Jumalan lapsiksi. Eikä se nyt niin suuria ponnistuksia tarvitse tunnustaa ihmisten edessä Jeesuksen Kristuksen. Tai kohottaa käsi Jeesukselle, joka on meidän keskuudessamme. Jeesus, minä haluan pelastua tänä iltana. Tämä kaikki todistus, mitä sinä olet kuullut tänä iltana, ei se ole mitään epämääräistä taikauskoa. En minä ainakaan koe mitenkään sitä, että mä olisin jotenkin tärähtänyt. Jos sinä haluat, että mä puhun täällä ihan tärähtäneitä asioita. Kyllä mä oon ihan valmis milloin tahansa lähteä tästä psykiatrille tentteihin ja testeihin. Tietysti. Jos mä oon tärähtänyt, sitä mä oon ollut koko elämäni ajan. Ja hyvin mä oon tullut toimeen tässä yhteiskunnassa. Ei mä oon tarvinnut tuutaa autolla vielä mielisairaalaan. Että se on merkillistä, kun ihmiset luulee, joka tulee uskoon, on vähän tärähtänyt. No se kuulostaa siltä, koska sinä et tunne Jumalaa. Me puhumme siitä, mitä me olemme nähneet ja kokeneet. Mutta kun sinä et ole sitä kokenut, totta kai se kuulostaa sulta ihan hölynpölyltä. Mutta sä et sä ikinä siihen vastausta, etkä selvitystä, ellei sä tule Jeesuksen luokse. Hän kutsui avoimesti, hän julisti avoimesti evankeliumia, hän kutsui jokaisen. Haluatko sinä pelastua? Haluatko sinä tulla terveeksi? Haluatko sinä kokea? Hän kutsui. Ei hän kenellekään pakottanut sitä. Ja jos sinä mietit siellä, että jonakin päivänä sulle tapahtuu jotakin mullistavaa, ja sitten tuut vahingossa uskovaiseksi, heräät eräänä aamuna uskovaisena, ei sitä tule koskaan tapahtumaan. Koska sinun täytyy vapaaehtoisesti luovuttaa itsesi. Polvistua Jeesuksen eteen, tai mitä tahansa. Jeesus, jos sinä elät, ilmesty minun elämään. Sinun pitää vapaaehtoisesti antautua Jeesuksen työlle. Hän toimii sinussa, jos sinä avaat oven hänelle. Muutaman laulun vielä laulan ja sitten rupeamme päättämään tätä kokousta. Savilaukku. Kaikki pahat
siitä. Talon tytär ihastunut ulkomaalaiseen mieheen. Halusi avioitua tämän kanssa, mutta isä ja äiti sanoi, että mieti, tästä ei hyvää seuraa. Hän halusi kuitenkin pitää oman päänsä ja matkusti tämän miehen kanssa ulkomaille ja avioitui siellä. Ja he saivat yhden lapsen, heille syntyi poika. Osoittautui kuitenkin, että tämä mies oli epäluotettava. Kaikki heidän varallisuutensa meni ja loppujen lopuksi mieskin jätti ja hävisi omille teilleen. Ylpeys kuitenkin esti tätä talon tytärtä palaamasta kotia ja hän otti sitten jotakin työtä, mitä sai. Joutui muuttamaan pieneen huoneeseen, johon ei tullut vettä. Eli todella vaikeissa olosuhteissa. Hänen poikansa kasvoi ja hän kertoi tälle pojalle sitten hänen lapsuuden kodistaan, kartanosta, järvestä, mikä on siinä lähellä, koivukujista. Ja joka ilta ennen maaten menoa tämä poika kipusi aina äitinsä syliin ja he muistelivat tätä kotia. Mutta hänen luonteelleen ei käynyt se, että hän olisi pyytänyt isältä apua. Hänellä ei ollut edes matkarahoja kotia. Mutta eräänä päivänä tuli postista kirje. Se oli shekki tietylle summalle ja paperilapulla lyhyt sanoma. Tule kotia. Se on tänä iltana sinullekin. Tule kotiin. Se on näin yksinkertainen. Sinä olet saanut maistaa tämän maailman hedelmiä. Oletko sinä todella tyytyväinen elämääsi? Vastaa itsellesi rehellisesti. Isä kutsuu sinua nyt kotiin. Shekki on nyt tänä iltana sinulle annettu käteen. Ja Jumalan sanasta sinä olet kuullut, että tule kotiin. Se on kutsu nyt. Jos me mittaamme tätä elämää realistisesti ja ihan noin järkevästi, me olemme syntyneet tähän maailmaan. Ja niin kuin tuossa lyhykäisesti sulle kerroin, niin minulla ainakin on sielu, joka on kerran kokeeksi irtaantunut ruumista. Niin on sinullakin sielu, joka lähtee eräänä päivänä jonnekin. Ja sinä kuolet eräänä päivänä. Se on varma asia. Et sinä täällä ikuisesti elä. Joten on oikeastaan ihan samantekevää. Elätkö sinä hyvin tässä maailmassa vai elätkö sinä huonosti tässä maailmassa? Kärsitkö sinä köyhyyttä, sairautta vai hyvinvointia, rikkautta? Sinä kuolet joka tapauksessa eräänä päivänä. Sen jälkeen alkaa ihan kaikkinen elämä. Tämä on vakava asia. Se on todistettu niin monella tavalla, että kuoleman jälkeen alkaa ihan kaikkinen elämä. Nämä 2000 uskoa tarjoavat taivasten valtakuntaa, mutta ainoakaan uskon profeetta, jos sanotaan näin, olen noussut kuolleista todistamaan, että hänen sanansa olisivat oikein. Yksi ainut on noussut kuolleista. Jeesus Kristus. Jumalan ainokainen poika. Hän, joka ei syntiä tehnyt. Hänet, jota syyttömänä ristiin naulittiin. Hän on lunastanut meidät. Se on se shekki tänä iltana. Et sinä sitä ole ansainnut, mutta sinä saat sen tänä iltana, jos sinä tulet hakemaan sen. Mutta jos sinä olet jääräpäinen, sinä et isän kotiin tule näkemään. Se on surullinen asia. Ja kun tämä on niin täyttä totta, mä oon joskus miettinyt, että minä olen kiertänyt maailmassa paljon ammattini vuoksi jääräpäisesti. Ja olin kyllästymiseen saakka saanut matkustaa.
Minä sain tämän pelastuksen Jeesukselta Kristukselta ihan henkilökohtaisesti sain sen. Ja uskontulon jälkeen minä olen 2 kertaa enemmän matkustanut. Minä olen väsynyt matkustamisesta. Mutta mua painaa se huoli, että tämä on täyttä totta, kuule. Mä haluan, että jokainen ihminen saisi kuulla, tai niin moni kuin mahdollista saisi kuulla, kuule ystävä, tämä on totta. Tämä elämän vaellus on lyhyt. Se saattaa päättyä sinulta huomenna. Eihän sitä ole kukaan sinulle taannut. Katso tuota keliä, mikä tuolla on. Täällähän ne ajelee talvet ihan kesän renkaalla. Täällä tulee hartaita esirukoilijoita, kun istut etupenkillä. Tuossa päivälläkin näin jo yhden kolarin. Mieti, kuule, mä mietin oikein tosissaan tätä elämää. Kuule, sun lähtöspäivä voi olla tänä iltana. Ja jos et sinä ole tätä pelastusta vastaan ottanut, sinä et tule olemaan taivasten valtakunnassa. Ja sitä harmaata aluetta ei ole olemassa. Se on iankaikkinen kadotus, josta Raamattu myöskin kertoo. On olemassa vain 2 vaihtoehtoa. Jumalan kiitos, että on 2 vaihtoehtoa. On helppo valita. Ei tarvitse mietiskellä. Otatko vastaan tänä iltana pelastuksen? Otatko sen vastaan? Haluatko sinä uudesti syntyä tänä iltana? Suokko.
elämässä ole sattumia. Jumala on järjestyksen Jumala. Hän on luonut kaiken. Mikään ei ole sattuman varassa. Jeesus sanoi, ei kukaan voi tulla minun tyköni. Ja hänhän on pelastaja. Ei kukaan voi tulla, ellei isä vedä. Sinä olet tässä kokouksessa siitä syystä, että Jumala on sinut kutsunut. Se on vaan ollut merkillinen asia sinulle, koska sinä et tunne Jumalaa. Niin se on ollut käärittynä johonkin syyhyn. Joku syy. Sinä olet ehkä tullut katsomaan klimenkoa. Tullut kuuntelemaan musiikkia. Tai tullut tänne, et sinä täällä sattumalta ole. Sinähän olet päättänyt tulla tänne. Vai kulitko sinä ihan vahingossa? Et sinä sitäkään ole tehnyt. Sinua veti jokin tänne. Se on Jumala, joka järjesti tämän sinulle. Ja Jumala sanoi, että hän kutsuu kerran. Hän kutsuu kahdesti. Kenties kolmasti. Mutta ei loputtomiin. Jos Jumala ei sinua enää kutsu, niin se on niin kuin Raamattu määrittelee. Taivasten valtakunnan ovet sulkeutuvat. Kyllä sinä kolkuttaa voit. Mutta ne ovat suljetut. Ei Jumala voi muuttaa asioita. Hän on näin sen ilmoittanut. Mutta tänä iltana hän kutsuu sinua avoimesti. Rakkaudella. Hän rakastaa sinua. Mutta Jeesus sanoi, joka tunnustaa minut suulla ihmisten edessä. Sen minä tunnustan isäni ja enkelten edessä. Tai joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minä kiellän isäni ja enkelten edessä. Jos sinä tänä iltana kiellät Jeesuksen, menemällä ulos täältä, hymähtämällä, naureskelemalla tai pisto sydämessä, sinä itse tiedät, millä tavalla Jumala sinua kutsuu. Mutta jos sinä haluat olla taivasten valtakunnassa, niin ota vastaan tämä pelastus nyt. Minä olen vaeltanut Kristuksessa vajaat 3 vuotta. Enkä mä oo katunut sekuntiakaan, niin kuin Raunokin sanoi, aina se tää lapsuudesta asti on. Montako vuotta sinä olet vaeltanut? Sitä on nyt 40, kesti yli vuotta. Eli 40 vuotta. Jos joku olisi pettynyt Kristus.